Kissan myrkkyä. Kissan myrkkyä. Silmät äksänä. Miksi se on niin paljon tenistä? Se oli joku värjäysainetta. Hyvä kysymys. Nämä tyhjiä tuotantohalleja. Katsotaan, jos täällä olisi joku toimistotila tai semmoinen mielenkiintoisempi. Ja mä luulen, että siellä taas pizzaa täällä syöt. Kiva paikka pizzalle. Tuolla on joku ylösportta. Ei tää ei kyllä. Was ist das? Was ist das? Miten luoda oli vielä katsoa tuota. Ihan katsotaan. Makea paikka. Toi on joku ilmastointi. Hämmetti, että on isot systeemit. Eikä kurkista tonne ylös. No monta kerrosta. Joo, täällä on suodattimen yläpuoli. Järkyttävä iso kone. Muutamat hihnat ja pyöritellä tällaista. Ja sitten on tuuli puhaltaa. Katso mihin astuu. Täältä lähtee sitten tikkaat alas. Se menee vielä tosiaan jälkeen maan alle. Tää on kuin fööni ois. Kiva. COVID-19. Mikäs tämä on? Kellokortit. Tässä kato tehtaan työntekijät tullut ja mennyt. Sitten ne ottaa täältä oman korttinsa. Tässä on kone, johon ne leimannut. Laittanut. Ja taitaa olla kortti edelleen. Ei nää aikoja leimattu. Työntekijä 8226 jättää leimaamatta. Suojaa. Pukuhuoneet. Kuulostelu olisi. No joo. Miksi jätit leimaamatta ulos? Täällä on kaapelit leikattu. 500 ampeerin sulakkeita. Keskukseen ei saa kytkeä sähköä. 2009. Niin. Kappas. Se on ylhäällä. Tässä on niinku semmonen huone, että täällä on voinut saada sähköisky, jos on varomaton. Siinä olisi pieni kosu. Tarvisiko tämmöstä? Olisiko tarvetta kotiin? Saisi Teslan ladattua vähän nopeammin 500 ampeerisulakkeella.
jotain jälkiä. Onko se tuo ovi? Kaasukammia. Tule sisään ja pidä hauskaa. Näköjään se on kaasukammia. Mitä hemmettiä? Oh fuck. Se on semmonen mellakka. Mikäs tää on? Täällä on joku kato. Wow. Näytähän nyt miten Chernobyl 4 käytetään. Joku valo pitäisi varmaan syttyä. Ai niin, muuntaja piti laittaa pääkytkin päälle. Mitä täällä? Kato. Fööni. Jep. Tää on sitä fööniä, joo. X on se turbiinitestijakso. Mä näen valoa sieltä, mutta muuten en tarkemmin. Tää on kuin iso pesukone. No ohjelma. Tässä on svetskupesä. Ohjaamo. Tuulitunneli. Täällä on nämä luukut ollut suljettu, ne auki. Sieltä tulee ylös. Sitten näyttelee, jos kaatuu tuonne. Siellä on joku tila kanssa. Täällä on kuin hamsteri. Tervetuloa oravan pyörään. Svetsku näyttää, miten elämässä selvitään oravan pyörästä. Hamsteri, semmoinen. Oota, älä liiku. Mene sinne toiselle puolelle, mä tuun sinne kanssa. No niin, nyt me ollaan täällä. Tää kiittyy vaan. Kävele hitaasti tasasta tahtia. 1, 2. Käynnistyy apua muu kokoukselta. Fuck. Noin, orava pyörä pyörii. Piste kutomo. Ohjauspöytään ei saa piirrellä. Kuka tänään piirrellä? Joka on piirrellä. Mitä? Mikä se sinä? Piirsitkö sinä tuonne ohjauspöytään? Se on kielletty, paitsi jos totaappiin painaa, sit se ei enää kielletty. Hei, toi onkin hyvä. Täällä on hirveästi sirpaleita. Matka jatkuu. Älkää kysykö miten, kysykää miksi. Liikuntasali. Täällä on voinut kiipeillä seinillä. Haiskahtaa dieseliltä. Jos täällä on lämpötila. -1. Täällä ei käytäkään. Mikäs tämä? No, toinen oravan pyörä. Kato, tässä on auki. Ja ne ovat rikki siis. Oravat on päässyt karkuun. Kunnolla. Onko tää isompi kuin se toinen? Tausta. Voin käydä kurkistaa. Tää menee vielä ilmastointiputkeen. Try hard. Idi sudah, pudet vessela.
Täältä pääsee jonnekin. Mä jonnekin kaupalle. Ja sitten olemme kadumme näissä ilmaisuudessa. Mä pelkän myöhemmin. Ei täällä ole mörköjä. Sieltä tunnelista ei päässyt mihinkään, niin mennään alaspäin takaisin.